Lumituuli Oy:stä. Mikko, ole hyvä. Kiitos ja kiitos kutsusta tulla mukaan. Lumituuli Oy on positiivinen kansalaistarina Suomesta, joka on jatkunut nyt 20 vuotta. Meillä on tällä hetkellä 1200 osakasta osakeyhtiössä, joka omistaa ja operoi kahta tuulivoimalaa. Ja oikeastaan meidän niin kuin se kantava ajatus alussa oli, että halutaan luoda mahdollisimman suora kanava ihmisille vaikuttaa siihen, että miten suomalainen energiajärjestelmä kehittyy. Ja 20 vuotta sitten tuulivoimaan ei uskonut juurikaan isot toimijat vielä siinä vaiheessa. Ja silloin on semmoisen kansalaisaktiivisuuden aika, jossa voidaan lähteä tekemään asioita vähän toisesta näkökulmasta, yrittää muuttaa maailmaa semmoiseksi, jonka kaltaiseksi me halutaan sen muuttuvan. Tämä on niin voimaannuttava kokemus. Mä oon saanut olla mukana hallituksessa pitkään, mutta myöskin kuullut paljon positiivista palautetta sieltä rivijäseniltä tai rivikanssatekijöiltä, joita meillä siellä on. Ja tietenkin tämä on mahdollista tälläkin hetkellä ja pitää miettiä, että mitkä on niitä asioita, johon tämän tyyppisen kansalaisaktivismin pitäisi pystyä meitä viemään ja mihin voisi kurottaa ja mitä se edelläkävijyys on. Että mä oon nähnyt Lumituulessa monenlaisia edelläkävijyysaspekteja tai muotoja, että me ollaan jouduttu ihan oikeasti tekemään töitä hallinnon, sääntelyn, regulaation kanssa. Me ollaan jouduttu käymään ikään kuin painavaakin keskustelua siitä, että millä ehdoilla tuulivoima voi vaikka verkkoon liittyä. Nämä on nykyisin ihan vakioasioita, ne on ratkaistu jo, mutta ne ei ollut sitä 20 vuotta sitten. Sitten siellä on sen tyyppistä edelläkävijyyttä, että se on aika yksinäistä toimintaa. Että mä oon nähnyt Lumituuli Oy:n hallituksen toimintaa ja toimitusjohtajia, jotka on tavallaan, yhtiössä ei ole töissä kuin yksi henkilö ja hän on tavallaan yksi, joutuu kantamaan aika paljon vastuuta. Ja siinä tietysti tämmöiset niin kuin verkostoitumismuodot ja se, että me voitaisiin niin kuin yhdessä oppia ja tukea toinen toisiaan niiden aloitteiden sisällä on tosi tärkeää. Mut kaiken kaikkiaan onnistunut hanke, saatu asioita ratkottua, mun mielestä saatu nimenomaan tämmöistä ideaa siitä, että kansalaiset voi suoraan olla vaikuttamassa, eikä niin, että ollaan yksin kuluttajina, vaan myöskin yhdessä, että se on se yhteisön näkökulma. Tässä tapauksessa on ollut aika muodollinen, se on osakeyhtiö, mutta se henki on ollut se, että meillä on yhteinen tuulivoimala, josta me saadaan sähköä meidän koteihin, ja tämä on regulaatio mahdollistamaa, mutta ei se regulaatio sitä tuota, vaan se on se halu tehdä niitä asioita. No miksi just näitä yhteisöjä ja tätä yhteisöllisyyttä tarvitaan? Mihin ja millä tavalla sitä voitaisiin käyttää ja hyödyntää vielä enemmän? No mun mielestä ilmiselvää on se, että yhteisöjen ääni kuuluu pikkasen kauemmas kuin yksittäisten ihmisten. Et jos sulla on vaikka 1200 ihmistä, jotka jo niin kuin on tullut mukaan siihen ja usein he ovat tahoillaan myöskin jollain tavalla verkottoutuneita ja että on ikään kuin vähän kuuluvuutta siinä yhteiskunnassa. Mutta kyllä se toinen puoli ilman muuta on se, että se on aika yksinäistä touhua, niin kuin mä sanoin tuossa, että me luodaan se niin kuin henki siellä yhdessä, että tässä on niin kuin mieltä ja vaikka me tunnutaan niin kuin kurottavan kuuta taivaalta, niin me voidaan tehdä tai ainakin päästä askel lähemmäs sitä asiaa yhdessä. No mainitsit tuossa, että Lumituuli on edelläkävijä ja haluatte osoittaa tällaista edelläkävijyyttä. Niin kerro vähän, että mihin suuntaan te olette menossa, miten sä näet Lumituulen tulevaisuuden lyhyellä aikavälillä ja ehkä sitten vähän pidemmälläkin. Miten tämä homma ratkaistaan? Mehän ollaan lähdetty liikkeelle siitä, että Suomessa ei ollut saatavilla kuluttajille tuulisähköä, eikä ainakaan niin, että sillä olisi joku suora vaikutus siihen, miten se järjestelmä muuttuu. Tällä hetkellä maailma on aika toisenlainen ja nyt meillähän on niin kuin todella aktiivinen ja vaikeasti ratkottava kysymys, mikä se malli tulevaisuudessa on. Että myös näiden yhteisön täytyy muuttua ja mä luulen, että se malli on nyt ja se mitä Suomeen tarvitaan on se, että kansalaiset pääsee mukaan näihin ison mittakaavan tuulihankkeisiin. Jotenkin sillä tavalla se tuntuu pikkasen omalta. Se voi olla sitä paikallisia osakkuuksia siellä, mutta se voi olla Lumituulen tapa myöskin ihan vaikka kansallinen joku tapa liittyä siihen mukaan. Mahdollisuuksia on siis vielä monia edessäkin päin. Kiitos paljon Mikko ja